Tänään laitan ne Suomen huvipuistot paremmuusjärjestykseen, joissa olen itse käynyt. Tämä perustuu täysin omiin kokemuksiini, joten muista kertoa kommenteissa myös oma listasi. Tämä on vain oma mielipiteeni niiden huvipuistojen perusteella, joissa olen itse käynyt. Tykkimäki viimeiselle sijalle tulee Tykkimäki. Puisto oli ihan mukava, mutta omasta mielestäni siellä ei ollut yhtä paljon kiinnostavia laitteita tai tunnelmaa kuin muissa huvipuistoissa, joissa olen käynyt. Särkänniemi 4. sijalle sijoittuu Särkänniemi. Siellä on paljon tekemistä ja hyviä laitteita, mutta kokonaisuus ei jäänyt minulle yhtä mieleen kuin seuraavat puistot. Linnanmäki 3. on Linnanmäki. Se on todella tunnettu huvipuisto ja siellä on paljon hyviä laitteita. Tykkäsin vierailusta, mutta 2 muuta puistoa olivat omasta mielestäni vielä parempia. Visulahti 2. sijalle tulee Visulahti. Minusta siellä oli todella hauskaa, tunnelma oli hyvä ja päivä jäi hyvin mieleen. Siksi se nousee näin korkealle listallani. Puuhamaa 1. sijalle tulee Puuhamaa. Tämä on oma suosikkini kaikista huvipuistoista, joissa olen käynyt. Siellä oli mun mielestäni eniten hauskaa tekemistä, hyvä tunnelma ja vierailu jäi parhaiten mieleen. Siksi Puuhamaa on minun listani 1. Tässä oli minun paremmuusjärjestykseni. Oletko samaa vai eri mieltä? Kirjoita kommenteihin oma suosikki huvipuistosi ja oma top-listasi. Jos pidit videosta, muista tykätä, tilata kanava ja laittaa ilmoitukset päälle. Nähdään seuraavassa videossa.